Tervetuloa taas tänne Sipan jatkapäivälle. Ihmiset on täällä YouTube-kommentoissa kysellyt minulta, että miten tuo Mekassa saadaan launch-kontrolli päälle. No, minäpä nyt tein tämmöisen pienen videon näyttääkseni, kuinka se pistetään päälle. Eli ainakin tämän KDFin tapauksessa otetaan nyt ensimmäiseksi tämä käyttöohje kätteen. Katsotaan mitä se sanoo launch-kontrollin osalta. Tai oikeastaan silloin, että digital input. Eli esimerkiksi launch controlin saat JS7 inputtiin kytkettyä. Tämä samalla inputti pitäisi löytyä myös ihan normaalimekastakin. Tai ainakin tässä M50 KDFissä näyttää JS7 löytyvän tuolta noin. Eli mennäänpä tänne kurkkaamaan miten tämä on kytketty. Siellä se toivottavasti vähän sen näkyy. Katsotaan tämä viereen tämä kuvatus. Käännetään valuokin vähän. Eli siellä näkyy sitten tuo USB-liitin reuninmaisena. Jos valo näyttää yhtään. Noin. Tuolla reuninmaisena. Sitten tulee tällainen hetkinen. Ja tässä olikin tämä källi, eli nyt tämä näyttää, että tuonne tulee tämä ylimääräinen mappianturi ja sitten lambda ja sitten tämä levieliitin, mutta oikeasti tuolla nyt on ihan toisinpäin. No ei kumminkin, otetaan tuo iso liitin tuosta mikä löytyy. JS7 on siellä kolmas alhaalta päin. Ja siellä on nytten, jos yhtään tarkentaa. Kolmannessa alhaalta päin on tämä yksi piuhanytten kytketty, eli tämä näin. Noin, kolmas alhaalta siellä. Eli tämä on nyt sillä on sille piuha. No miten tämä piuha sitten kytketään? Tämä toimii siten, että kun tätä piuhaa maadoitetaan, niin launsi on päällä. No, monethan tekee sillä, että vetää tämän piuhan esimerkiksi tänne johonkin vaihekepin luokse kytkimen. Vaikka tähän vaihekepipäähän näppi, painat napista, launsi on päällä, löysät launsi ei. Eli piuha vaan napille ja napilta maihin ja se on siinä sitten, kun nappi on pohjassa, se kytketään, tämä vetää tuon linjan maihin ja silloin kun nappi on irti, se ei ole kytketty mihinkään. No, toinen vaihtoehto on tehdä kuten esimerkiksi me. Eli kierretäänpä tänne auton taakse toiselle puolelle, katsotaan täällä. Eli meillä tämä nappi on nyt täällä kytkinpolkimessa. Tuo on ihan normaali jarruvalokytkimelle tehty jarruvalokytkimen nappi. Eli nyt kun kytki on ylhäällä, se ei tuolle kytketty ollenkaan, ja minä tästä näin vapautan, niin se kytkee tuon piuhan. Eli tämä nyt toinen piuha on se, mikä tulee tuolta KDFiltä. Ja toinen piuha menee sitten tänne kylkeen maihin. Näin. Eli nyt kytkin ylhäällä, se ei ole piuhalle kytketty, ja näin se vetää tuon inputin maihin. Tässä on se etu, että normaalisti ajellessa launsi ei oikeastaan mitenkään ole käytössä. Voit vaikka vaihe vapaalla kaasutella normaalisti. Mutta sitten kun pääset kytkin pohjaan ja kaasupohjaan, meillä on launsi päällä, niin kuin monessa esimerkiksi vakioautossakin on. Ja toinen etu tässä kytkinpolinnapista on se, että tässä saadaan myös tuo flat shifti käyttöön. Eli ei tarvitse välttämättä kaasua löysätä ollenkaan. Ainoastaan painetaan kytkin tai vaihdetaan vaihetta, niin moottoriohjaus hoitaa sitten sytytyksen katkaisun siltä ajalta, että saa tehtyä paljon nopeampia vaihtoja. Niin ja saa sillä flat shiftillä ne ahdot pysymään ylhäällä kivan paukkeen saattamilla aina kun vaihetta vaihtaa. Niin ja nämä johdot kyllä täältä siistitään, ne on vaan nyt väliaikaisesti roskittu paikalle, että saadaan kaikki pelaamaan. Ensi talvi aikaa siistiä johdot kohdille. Mutta eikä siinä, kytkennät on tollaiset, sen jälkeen me katsotaan tunnesturjasta asetukset kohdalleen ja kokeillaan miten pelaa. No niin, nyt ollaan tunnesturjassa. Virre päälle. Katsotaan, että se yhdistää. Näin. Sitten tarkennetaan. Mennään tänne. Boost Advanced. Launch Control. Se on nytten offilla. Pistetään se pelkkä launch. Otetaan flat shiftiä vielä käyttöön. P0-JS7, joo. Launch Hard Limitti. Tää vaikka 4. Antalaan se 3,5 tuossa noin. Tarvi olla tässä autossa noin korkealla. Noin. Pistetään tuohon vaikka
soft limitti 400 alemmaksi. Joo. Retardi, tuo vähän hassusti nimetti, se mittaa mistä oikeesti advancea, elikkä eikä retardia, niin miinus 20 vaikka. Joo, tuo voidaan pistää vaikka, että oikeesti painaa kaasua reilummin, 20. Ja pistää sparkkia fueli, niin se ei sylle tuota viinaa putkasta ylimääräistä. Elikkä jos vähän vielä paremmin, ettei kamera heilu. Tuommoiset asetukset pistetään sinne. Ja burn, close, se käskee käyttää virrat pois. Elikkä virrat pois. Näin. Päälle. Jep, kaikki on ok. Moottori käyntiin. Ai, päällä. Oho, se häänti jännästi. Meidän pitäisi pystyä kasuttelemaan ihan normaalisti. Yes. No niin. Ja sitten kokeillaan miten lausi pelaa. Eli kytkin pohjaan ja kaasu pohjaan. Tunnustais pelaajan. Ja taas. Joo, paukkuu! Ai saatana! Eikö nyt kuulu? Joo, nyt vinkuu korvissa.